Tervetuloa Bayer Suomen trilogian viimeiseen osaan. Tässä osassa Buckle up, cowboy. This is gonna get wild. Puhuiko se sulla mitään? Eipä paljon. Tai no pikkasen. Se sanoi, että mä oon homo. Vähän pelottaa, että onkohan se oikeassa. Ei oo. Sä oot heteromies, niin kuin mä oon ikinä nähnyt. Believe me, sister. Ehkä sä oot oikeassa. Sähän oot tällaisten asioiden erikoisosaaja. Just niin. Oot sä ikinä puistanut sun parasta kaveria? Onko sulla ikinä tullut sellainen pakkomielle? No, nyt kun sä mainitsit noin, niin mulla on tommonen pakkomiele koko ajan päällä. Ja suren joka hetkeä, jolloin en ole pussannut parasta kaveria, niin Michael pyörästä. Hän on niin kaunis ja hänellä on ihana katse ja kaunis kultainen iho ja mustat pitkät hiukset. Ja mä oon kuullut, että sen type on ruskeahiukset, polkkatukkaiset miehet, mutta onks mulla muka polkkatukka? Viimeis kun mä menin kampaajalle, mä pyysin Edgaria, mutta kaikki sanoo, että mulla on polkkatukka. Ja mä en tiedä, jos Mihail tykkää musta. Kyllä se Mihail varmasti tykkää susta. Kuka ei? Mihail! Hei, tyhmä! Väärä laatikko! Mä tiedän, mä tykkään laatikoista. Wow, varsinkin vääristä. Mut mitä hauskaa niissä laatikoissa? Mä tykkään piileskellä. Ihan sama. Te tyypit voititte. Onneksi olkoon. Voi olla vaan joku tettiin sua. Hei, pelataan peli loppuun. Kauan se vielä kestää? Unohda minä! Mä halutaan vielä pelaa, eiks? Joo, totaalisesti. Mulla sä olette tulla jälkeenpäin. Mä vihaan naisia! Mä lähden kotiin. Jos haluat nähdä tämän kohtauksen suomeksi dubattuna, mene Bayer Suomi Dub trilogian ensimmäisen osaan. Kiitos. Suostuiko sä tähän? Ai mihin? Toi Kingeri saa liittyä meidän ryhmään. Se on vaan Halloween. Mitäs polttaa? Muut oli innostuneita ja nyt ei enää tuot kuustellut kuin Mihail. Naispa, mä vihaan naisia. Viljami, mikä on? Mä en löytänyt sua. Oot sä loukkaantunut? Onko se ok? En mä tiedä. Mä vien sut kotiin, okei? Mä vien sut kotiin. Nää piti irti. Michael! Olkaa vaan ton Kingerin kaa. Mä haluan polttaa sen anyway. Se on niinku... Pidättävistä ja ei pidättävistä. Joo, just niin. Niinku toinen puoli musta haluaa pidättää ja toinen puoli löräyttää. Siinä hetkessä mua pelotti niin paljon, että päätin kuunnella toista puolta. Kumpaa puolta? Pidätitkö vai löräytitkö? No, päätin löräyttää, mutta Mihail, älä kiltti kerro muille. Ne ymmärrä. Valitettavasti me emme voineet jatkaa tällä housuun paskomistarinoilla, koska tämä kohtaus on meille tärkeä, joten nauttikaa tästä suomennuksesta, joka on serious. En mä tiedä, joskus musta tuntuu, että mä menen hulluksi. Mustkin. Hei Will, jos molemmat mennään hulluksi, niin mennään hulluksi yhdessä. Joo. Hulluksi yhdessä. Zombipoika, haluatko tanssia? Ei todella... Eikö siis...
No vaikka. Eiku Feno. Jimi.